Kamat on autossa, olemme valmiita lähtöön. Oletko sinä? Kyllä. Olen. Vitsi kun tää vaan on. Vähän varmaan joudutaan siivota, täällä on kaikkia paskaa laattia. Tää on ihan eri kuin. Mitkä mietteet? Kyllä tällä sarjaa voi kuvata. Joo. Mettiin aamujuttu. Tää. Joo. Tää on sellainen 250€. Päivä per rukko ja sitten kenties päivärahaa ja jotakin majoituksia, niin sinne käy vastustamaan. Siis jahan särkymävaraa niin, että jotakin menee paskaksi, niin yksi tykkidon ei tuossa niinku missään. Paljonko meillä on kilometrejä jäljellä? Se on 76. Volvo rullaa, käy ja kukkuu. Edessä on haaste, traktori lähestyy. Petri laittaa vilkun vasemmalle. Kevyesti. Ensimmäinen pysähdys Kyyjärven Sale kautta. Rolssi. Mistä me ollaan yrskö syömässä? Kyyjärven Rolssissa. Homma etenee. Kauppa suoritettu. Matka jatkuu. Mikäs tämän mestan nimi on? Kyyjärven. Mikä vittu oli? En mä tiedä. Kiitoksia! Kyllä se bensamittari huitelee aika pohjalle. Kyllä se ylempänä heiluu, kun se varmaan toimii jotenkin. Mikä meno? Tää on tämmönen. Seistään kylmässä autossa ja vietetään maailmanmenoja ja lauletaan virsiä. Oot sä hommissa tähän? Okay. Miks sulla on toi? Kaivosmies. Mitä sä kaivat? Tää näyttelijä uuden rankkaa. No on. Paljon sulle maksetaan tästä? Se on se 50 tunti. Paljon sulle maksetaan tästä? Sulle maksetaan 0€. No, katsotaan Emma Kaala sitten. Onko sä ehdolla millä, missä? Tuo miesnäyttelijänä. Vuoden mies näytteli. Joo. Olemme saapuneet nukkumismestaan. Onko mietteitä? On. Mitä? Kah. Ei ainakaan varpaat jäi. Mitä vittua? Tää on siis... Tää on mökki. Meillä on tarkkasilmäiset jo huomaski. Päivä 2. Siltä se lähti hotellin aamupala. Hotellin aamupala. Helvetin hieno keli, mutta vitun kylmä. Joku 20 kylmä. Mä oon nyt jo jäässä, mä oon ollut 2 minuuttia pihalla. Hetkellisesti hukassa ollut ulkotuotantoauto löytyi. On niin saatanan pieni asia, että meni melkein hukkaan meiltä, mutta löytyi vaan, kun vähän katteltiin. Syytämme suurimmaksi osaksi kuskiamme ja opinto-ohjaajamme Petri Luhtalaa tästä tapahtumasta. Mitkä ovat kommentit? Tuolta viettää vittuun pois, niin ei ole kuulua ollut. Nimenomaan. Jännitys tiivistyy.
Ei vittu. Olisiko se akku pitänyt laittaa laturiin? Vähän. Toni yhtäkkiä heikolta näyttää tälleen ensikosketukselta. Meinaa näyttää. Heikosti pyörii. Onko? Tää huonolle kuulostaa. Älä tyhjää sitä vitun akkuu. Ei, kyllä lähteekö? Ei nyt hidastu. Onko mitään välikommentteja? Ei, kun älä tyhjää sitä koko akkua. Mikäs kysymään näistä lisävirtaa? Kaapelia, paitsi että tää kone on kyllä niin jäädä. Väliaikatietoja. Eilola. Auton alla. Petri säätää. Viasta ei tietoa. Kone ei hörähdä, ei käy, ei tuu sähköjä. Onko mitään mietteitä? Noin. Etummaisena eli takimmaisena. Ei kommentteja. Ei Lola, onko sulla kommentteja tähän tilanteeseen? Tuossa akulta suoraan sinne piilman tuolla. Mutta tässä on maa. Ei Lola on ammattiukko. Kyllä se hoitaa tän homma. Siellä on 3 mäntää vaihdettu, että... Joo. Olisiko se tässä kampikammion kattovalo? Joo. On se pakko olla se. Se vittu. Ei se voi muu olla. Seurataan tilannetta. Tiedäksesi tulla kipunaan? Saatko pidettyä? Saa, mutta... Ei nyt tuu sähköä, nyt ei oo. Nyt tulee. Nyt tulee, pidä siinä. Täällä on tilanne päällä. Tilanne on ajatunut siihen pisteeseen, että virtoja saattaa saadakin. Eilolla alla. Pidä siinä, niin hehkuu. Eilolla on auton alla. Saatiin äsken jo hörähtämään vähän. Tilanne etenee, on noita mietteitä. Tää on sitä työturvallisuutta. Tässä on työturvallisuus kunnossa. Eilolla on MVP, jos tää toimii. Mitäs sä oot tehnyt hyödyllistä tässä asiassa? En mitään, oispa sipsiä. Kiitos! Oispa sipsiä ja dippiä. Minä sinne nyt lähtee! Novelleja. Noniin. Petri, hoida tää. Työjohtaja ite. Työjohtaja itse katselee tilannetta vakavin silmin. Uutta yritystä, yritys numero 3. Saatiin hehkutettua aika hyvin, virrat pysyy. Eilolla edelleen auton alla. Heikosti. Heikosti lähtee. Heikosti lähtee. Onko työjohtajilla mietteitä? Penkin lämmitystä olisi enemmän. Päivä 2 purkissa. Kerätään vielä juttuja pois ja siirretään auto. Siinä. Onko loppukommentteja tästä päivästä? Raskasta toi nukkuminen. Ja sä oot nukkunut koko päivä. Joo. Minä olen Ella. Mitä sä oot tehnyt tänään? Ei. Poikki. Yrskältä vielä loppukommentit. Me vaan salassapito. Velvollisuus. Petri on ihan pikkusen liian väsynyt tähän toimintaan. Sauna. Mutta heikko valaisuus saunassa. No nyt näkee vähän. Sauna on mennyt pois päältä. Sauna laitetaan päälle. Mikä vittu tää? Palukahan. Ei tää on ihan perseestä tämmönen. OG-mittari tosta. Täällä on niinkin paljon kuin 50.
tulla silläkin, kun mä en ole halunnut valmiin. 50! Se oli äsken 60. Täällä oli äsken 120. Viimeksi ei tehty room touria. Nyt me teemme Tonin kanssa room tourin. Täällä on. Mitä täällä on? Oleilutila ja keittiö. Oleilutila. Hyvin oleilee. Keittiö. Kylmiö. Täällä on kylmiö. Hei, toimiko valot? Toimi. Kylmiö. Ai täällä asuu joku. Nyt pimenee kyllä pahasti. Pimenee. Kuvaaja meinaa kaatua. Siellä on Lurjus. Nyt ei kyllä näe yhtään mitään, mutta Lurjus on siellä. Pari sänky. Ilmajoki mainittu torille. Täälläkö on ikkuna, mutta täällä on vaan vitun kuuma. Täällä on vähän lämmin. Hei, toimi. Täällä on oikeesti 30. Siellä näkyy. Itse Lurjus tietokoneen kanssa. Katsoo Temptation Islandia. Tää on vitun huono. Jaksi 2. Jaksi 2. Mitäs meidän talo sitten? Tämmönen tää. Joo. Mitä loppukommentteja? Tota noin. Petri Luhtala, loppukommentit. Se on sellainen homma, että tänään kun tässä on ollut vähän tuossa näyttelemässä tuossa auringossa paistettu, niin tullut vähän rusketusta. Päivä 3. Yritetään uuteita käännistää. Joo. No just niin näin. Joo. Oli kiire tulla odottava. Oli. Ulkotonta auto löytyi tällä kertaa ekalla yrittämällä. Petri muisti, minkä se jätti sen. Ollaan tässä turhan ajoissa täällä. Tää oli ekalla yrittämällä. Tää nyt toimii taas. Mitä mietteitä? Katsotaan, ei tarvinnut röntiä auton olla. No niin, alkaisi olla tuotantopäivä 2 tai oikeastaan 2,5. Niin valmis, koska näin ruudulle halutaan todennäköisesti sinistä tai jotain muuta. Niin... Sprite jäässä. Eikö se ole cool time nyt niinku puoli aika lailla? Joo, se kyllä se ilmaa, mutta se ei tiedä, kun se saa olla jostain tuolla johonkin. Kahvit. Niin se on. Se on ihan äkkiä tulla se viikko. Tässä on vaan, että siltä tulee. Niinhän se on. Mikä homma? Petri kuvata. Taas. Joo. Mikäs sun rooli tässä on? Mä oon mielenosoittaja. Mitä mieltä sä oot? Mä oon tätä hyvää mieltä. Mikä meidän kohde? R-kioski. Mitä me viedään? En muista. Mikä meidän pakoauto? Karmälli. Minä me yöpytään? Karmällis. Koska me yöpytään raja? Toiset. Mitä vittua? Huomenna. Millä? Karmällillä. Mihin? Ruottiin. Minkä kautta? Haaperällä. Mitä me tehdään Ruotsissa? Tää on nuuskaa. Miks? Myydään sitä Jonnelle. Miks me ryöstetään R-kioski? Koska meillä on kommandopipot. Juuri näin. Suunnitelma toimii. Kyllä. Onks meillä aikataulu? Se on vielä kesken. Aa, koska se ryöstetään? Heti kun otoksesta on otettu. Tunnin päästä? Joo. Okei. Okay. Keikka hoidettu. Mennäänkö me Jyväskylään? Asti. Oulu. Joo, Jyväskylään, koska Mihtipurasta. Paljonko meillä on matkaa jäljellä? Mä en vaan sano. Yritän tässä käydä sitä mapsia, kun se kaatsi. Androidit. Haloo, nyt voi Petri taas vittuilla, että androidi, kun ei mapsi käynnisty. Ne on käynnisty. Mutta 75 Jyväskylä. Miltä tuntuu? Koti.
Miltä itse kuljettajasta tuntuu? Tukkaa vähän huonosti tässä pipoilla. Ei enempää kommentteja. Miltä toinen aikuinen? En kommentoi. Ei kommentteja. Mitä ainut asiallinen? Joo. Jutut vähissä. Niin. Vähissä on. Mutta hei, onneksi meillä on aina yhtä puhelia seilolla. Mutta nyt se vielä oikein se asiakommentti, kun tää pipo on pääsee näin, kun tuo tukkaa huonosti, niin oikeasti pisteet pojille, eli 3 pitkää työpäivää ja ollaan täällä seinällä takaisin ja auto 81 toi meidät luotettavasti tänne pyörätelle hitaasti, mutta varmasti. Oliko ongelmia matkalla? Ei matkalla mitään ole. Takalampu polttimo sinne vaiheltiin Jarvalla tullessamme. Turhia pidätetty siihen. Joo. Silloin pientä säätöä. Turvakytkin täytyy menee nyt vaihtoon, eikö tämä päävirta kytkin, että siinä vähän edetty nyt kanssa, että sai touhuu tai että sai auto hyvää. Mutta ei ihan mutkitta mennyt, auto oli vähän, ei mennyt lähteä käyntiin siinä. Niin, no pakkasillähän me ei voi mitään. Ei. Mutta muuten meni oikein mallikkaasti. Joo, kyllä. Aina niin luotettava. Loppukommentti Tyrskältä. Joo, vähän oregaanoa löytyy. Ja siinä muuta. Saankohan mä itteä kuvattua? Mä en oo itteä kuvannut yhtään, mutta multa loppukommentit. Tää oli hyvä reissu, koska vaan uusiksi. Tässä oli meidän matkakooste. Mikäs tää kamera vielä oli? Se on se kaikista paras kamera, mikä voi löytää. Eli DJI Mimo. Gimbal kamera.